Hannu Karpo tässä, hyvää päivää. Olen nyt pienen ihmisen asialla. Eräs maanviljelijä laittoi minulle kirjeen ja sanoi, että nyt on loppunut linnun laulu sekä muut maatilan äänet täältä meidän pitäjästä. Ei kuulu enää. Perinteisiä maatilan ääniä, vaan tilalle on tullut aivan toisenlaista möliä. No en kyllä sillä lailla ymmärrä, jos kyllä Puupolan mäellä on saanut aina ajaa aika rauhassa. Äläpäs makea lähemmin. No siinä kaveri karkasi jo eskortin rattiin, mutta... Ohi perhana taisi lähteä ihan tuohon perään, mutta ei se mitään. Kyllähän tuommoisella kaksivetoautolla niin pystyy vielä vähän härnäämään. Mutta sitten kun puhutaan, että oikein bokserilla lähetään, niin siinä kyllä lähtee kun neljä pyörää ruopin. Mun mielestä Tommi on aivan loistava kaveri ja sillä, että se kutsuu tänne maaseudulle ajamaan vähän erilaisilla vehkeillä, ettei se elämä ole pelkää formulaa ja virtaviivaisia etupuskureita ja tiukkia periä, niin se on mun mielestä hieno juttu ja kaikki propsi Tompalle.